niin, moikka vaan YouTube. Ja tänään me pelaillaan Agar.iota. Pelataan mobiiliversiota. Minä olen Laden luona. Sano moi kaikille kasville. Hyvä poika. Joo, ja tää peli on aika hauska. Tietokoneella tätä on kyllä vielä vaikea. Otetaanpa. Elää tule. Mä vaikka tässä pallossa. Tää on turvallista. Tai ei oikeastaan, koska jos joku syövi mut tuolla vihreässä pallossa. Se on aika todennäköistä. Tää peli on hyvin ärsyttävä silloin, kun tässä on lähellä isoja palloja. Mun pikkupallo. Ei. Kuka tulee ekana? Roti. Meinasin vaan. Niin, se on vaan ykkönen. Ei nyt takaa. Saankohan Mobitsenia asennettua tohon tietokoneelle? Joo. Voisitte sitten kussaa oman koneen, niin Mobitseni siihen, niin pystyis kuvaamaan videotakin. Oi! Paljon sulla omassa? Mulla on 250. Mä sain just suhteen. Clashi huuttaa. Se on ärsyttävää, kun joku laittaa WhatsAppissa viesti just silloin, kun oot video tekemässä. Sä kun katoot silleen, että kuka sen lähetti, niin sitten kun siinä näkee se tyypi nimi. Et voi kieltää! Lade, tiedät sä muuten tiedätkö sun vanhemmat meidän kanavien nimet? Hyvä. Kysy. Mieti kun ne kahtois meidän videoita. Paljon sulla on massa? 550. Ai mulla on 411. Ok. Mulla on semmonen fiili, että me ollaan jo kovin kauan kyllä. Ainakin niin pitkään kuin tuo Turkki on lähellä. Oi, reuna tuli vastaan. Onko tämä Ode 99 loppu? Sen näette seuraavassa jaksossa. No ei. En mä ajatellut lopettaa vielä. Oi, 710 massa. Pirhana. Vedit eilen. Polska-tiimi. Mä söin Pulskan tiimin. Mä en syönytkään pulskaa tiimiä. Mä söin melkein pulskan tiimin. Mä oon 9. Mä oon 14. Okei, mä menen karkuun. Pikkupallo tuli ulos vihreästä pallosta, kun yritin. Näytti siltä, että olisin mennyt siihen. Pitäisikö splittailla nuubea ihan vaan? Ilon vuoksi. Siis toisten surun vuoksi. Täällä on joku Sami-niminen tyyppi. No en mä nyt noin nuubi nicknamein takia tästä ruveta splittailemaan edes. Oi, että 8 olen. Ja sitten tässä on joku kusipää, joka ymmärtää minun elämääni. Ja Agari on 8. Mutta tätä mä en ymmärrä. Tää pelihän kannustaa ihmisiä kannibalismiin. Koska hei, sä oot tässä pelissä sä oot yksi iso kannibaali. Nice. Aika iso. Tai riippuu, oletko iso. Jep. Esim. Mä oon nyt aika hyvässä kannibaalia-asemassa. Mä oon vasta 12. Paljon sulla on massa? 808. Mulla on vaan 719. Ja nyt lähtee taas. Hai. Monen tänään saat? 12. Oh god. Pois. Nyt mä oon 9. Mene pois. Mä puhun tuolle yhdelle pallolle tossa. Sulla on enemmän skoreja. Onko muka? No kato. Sulla... Mitä sä voi osaa olla? Siellä on pienempiä tyyppejä vaan. Jos mä tulisin siihen saman servuun, niin mä olisin sua isompi. En ois kyllä enää. Eikä. Nyt mä oon pulos.
Pysty. Se oli lähellä. Hei Kazakstan. Kazakstan. Sextan. Sextaillaan, me sextaillaan. Hiljaa siinä. Nuuta. Äiti tarkisti jälleen mun puhelimen. It's nice. Admin. Ei, lagia. YouTube. Muistakaa käydä katsomassa. Lade YouTube. And Mr. Gamer. Jep, ja sitten toi Mr. Boy. Ja, Ei kun Mr. Gamer. Vaihtaa nimeä. Ei kun Boy. no. Ja sitten muistakaa myös käydä tsekkaa Lade PvP ja Mr. Ode 99. Jos haluatte. Niin, jos haluatte. Huom. Jos. Iso jos. Jep. Very, very, very big jos. No! No! Nyt Älä mene sinne se at-merkki karkas multa. En kestä splitata, koska... No nyt mä voisin splitata. I'm gay, koska olen pieni pyllynen. I'm gay, koska olen... Paljon sulla on massa? En mä tiedä. No. Skorea huijaa aika paha. Jep. Mulla on vaan mä oon vasta 8. Ui, nyt ois Mä oon hirveet. 7. Siis 5. Oh god, oh god. Mulla on massa Big 1200. Mulla on vaan 1026. Mä olen I'm 5. Mutta Lassi, mä en pysty oikein huijaamaan sua tässä. Että paljon mulla on massa. Tulis minun video. Joo, Lade aloittaa videon kuvaamisen. Koska mä opin sen. Mä oon 7. No niin, terve YouTube. Täällä olisi Lade YouTube vuorossa. Ja Ode Ja 99. peli olisi Agar.io. Agar.io. Joo, mäkin kuvaan tässä. Me ollaan tosiaan Ladeen luona, niin... Nyt olen 6. Ihan hyvin menee. Ihan hyvin näin omasta mielestä, jos kysytään. Miten meni noin niinku omasta mielestäsi? Oi, pois. Nyt lähti mun tästä tiimiltä henki. Nyt on Mulla on vähän sellainen aika hyvä tilanne, mutta vähän aika hyvä tilanne. Huom, vähän. Aika. Koska jolo. Jolo on Nyt hyvä olen siitä. 8, siis 8. Kulli 8. 8. Oho, 1 taitaa olla tuossa 2. Joten taidanpa perääntyä. Oh god. Aika paljon tuli lagia, kuten huomasi. Nyt minä koko ajan kipumaan omilla sijoillani. No, sama vika. Ei oo saanut syötyä. Minä olen vain 9. Kukaan ei uskalla tulla minun lähelle. Oh god. Oh my... Fucked up. Kukaan ei tule tänne leikkimään minun lähelle. Joo. Moikka Tupe.